Moi! Minun nimi on Harjuniemen Vertti ja tarkoitus on hieman avata alfa-valmennusta. Alfan ideologiahan on se, että me haetaan kroppaa, joka on fyysisesti vahva, suorituskykyinen ja sitten se on visuaalisesti hyvän näköinen. Eli me haetaan kireää, lihaksikasta kroppaa, josta löytyy sitten niitä muitakin osa-alueita. Eli sitä voimaa nimenomaan ja semmoista, että se kroppa on suorituskykyinen. Ja hommahan toimii siten, että alfa on verkon kautta toimiva valmennus. Eli verkon kautta sulle tulee ohjeet siihen valmennukseen. Mutta vaikka se toimii verkon kautta, niin alfastahan saa itselle älyttömän henkilökohtaisen valmennuksen, koska meillä on foorumi, jossa me ollaan valmentajat, minä ja Perttu yhteydessä koko ajan. Sinne voi laittaa kysymyksiä koko ajan, koko siitä valmennuksesta ja hommasta, mitä ikinä tulee mieleen. Ja me ollaan sitä kautta kaikkiin valmennettaviin yhteyksissä. Meillä on Facebook-ryhmä, jossa on älyttömän kannustava ilmapiiri. Ihmiset jakaa siellä omia treenipäivityksiä ja fiiliksiä. Sieltä saa hirveästi virtaa siihen tekemiseen, jolloin me saadaan semmoinen yhteisöllisyys aikaiseksi tai ollaan saatu alfassa. Ja se on ollut ehkä se suurin tekijä, minkä takia ihmiset on saanut niin huikeita tuloksia, koska ihminen vaan toimii ryhmässä paremmin, niin se menee. Asiat on aina tehty, kaupungit rakennettu ja mammutit kaadettu porukalla, eli kun yhdessä mennään samaa päämäärää kohti, niin ihminen on silloin kaikista tehokkaimmillaan. Nythän meillä on alkamassa ensi maanantaina 10.4. 3. veto alfasta. Alfassahan on niitä lähtöjä 3 kertaa vuodessa, eli 9 viikon intensiivipätkä käynnistyy 3 kertaa vuoden aikana. Ja aina sen intensiivipätkän alussa on mahdollisuus lähteä valmennuksen mukaan. Ja sen kerran kun lähtee alfaan matkaan, niin siinä on mahdollisuus pysyä sen jälkeen sitten vaikka vuoden ympäri ja monta vuotta putkeen. Koska aina kun mennään se 9 viikon tiukka pätkä, sitä seuraa niin sanottu reload-pätkä, joka kestää seuraavan intensiivipätkän alkuun, jossa sitä kroppaa palautetaan, hormonitoimintaa, hermostoa, kaikkea, tehdään siihen semmoinen pieni kevennys, jotta saadaan sitä kroppaa sitä kovassa pätkästä vähän palautuu ja sitten valmistetaan sitä seuraavaan. Eli on äärimmäisen tärkeää ja hyödyllinenkin olla siinä valmennuksessa jälkeen, kun lähtee matkaan niin koko ajan. Mutta toki voi vaan hyödyntää sen 9 viikon pätkän ja miettiä siinä, että mitä haluaa tehdä. Mutta koska ihmiskroppa on semmoinen, että se tottuu ärsykkeeseen ja varsinkin lihasta kun yritetään kasvattaa, niin on äärimmäisen tärkeää, että sitä treenaamista muutetaan, että siinä on eri teemoja, ei liian tiheään, mutta sillä tavalla, että se vaihtuu se tapa, mitä tehdään ja se kulma, mistä tavallaan lähestytään aina. Eli aina niissä 9 viikon pätkissä on eri teema. Eli ensimmäisellä tehtiin semmoista peruskuntoa aika paljon, kun se oli ensimmäinen lähtö, niin siinä kiristettiin porukkaa tosi paljon, karsittiin sitä rasvaa pois. Alfa 2 oli sitten Shredded Power, siinä otettiin sitten voimatasoja ylöspäin. Eli sekin on äärettömän tärkeää, että me tavallaan tuetaan niitä eri osa-alueita aina. Eli kun me halutaan isompaa lihasta tehdä, niin me tarvitaan isompaa sarjapainoa, jolloin meidän täytyy sitä voimatasoa välillä nostattaa. Me tarvitaan korkeampaa volyymia välillä ja nämä on ne jutut, mitä me tuodaan siihen alfaan koko ajan, jotta se on jatkuvaa se tekeminen. Ja nyt seuraava mihin lähdetään on Summer Shred, eli siinä taas haetaan sitä kroppaa kireämmäksi kesää kohti. Mutta sillä erolla, että alfaan nyt kun meillä alkaa olla väkeä siinä hyvin ja on jo jengiä, jotka on ollut pitempään, niin nyt me tuodaan siihen 2 eri päälinjaa. Eli siinä on shred-puoli, joka on niille, jotka haluaa kiristää sitä kroppaa enemmän. Siellä kuitenkin painotetaan edelleen se lihaskasvu, on siellä edelleen mukana sillä tavalla, että sitä haetaan lisää, mutta se pääpaino on enemmänkin siinä kiristämisessä. Sitten on gains. Eli se on sitten niille, jotka välttämättä ei halua enää hirveästi sitä rasvamäärää vähentää sitä kropasta, vaan haluaa enemmän painottaa sitä lihasmassan kasvua. Niin se toinen puoli on sitten niille. Ja totta kai näiden välillä voi sitten liikkua. Mutta ideologia oli kummassa hyvänsä, niin on se sama. Se päämäärä on sama. Kireä kroppa, lihaksikas kroppa, suorituskykyinen kroppa. Ne on ne jutut. Eli vaikka sä oot gainsissä, niin siltikään rasvaa siihen kroppaan ei anneta kertyä. Treeni toimii siten, että nyt kun me ajatellaan, että se pääpointti on se, että se on visuaalisesti hyvän näköinen se kroppa, silloin me halutaan siihen lihasta. Ja pääteema tai se perusta treenaamisessa on se salitreenaaminen. Se on se juttu ja siellä mennään perusliikkeillä, peruskovaa treeniä. Jutuilla, mitkä on
aina ollut salitreenaamisen kulmakiviä. Käytetään siellä raskaita liikkejä, kyykkyjä, penkkejä, vetoja, raskaita punnerruksia. Sitten käytetään eristävämpiä liikkeitä kaverina siinä, jolla saadaan sitä lihaskasvua tuettua vielä lisää. Ja niissä se teema sitten vaihtelee sen mukaan, mitä pätkää mennään. Että silloin kun haetaan voimaa, niin painotetaan vähän niitä isoja liikkeitä ja sitten taas jos teema on eri, niin sitten viedään sitä eri suuntaan. Mutta se on kuitenkin mihin se niinku rakentuu. Mutta sen kaveriksi tehdään niin sanottua power cardiota. Nythän meillä on, kun me halutaan rasvaa pois kropasta, niin 2 järkevää paikkaa tehdä aerobista harjoittelua. On aamulla tyhjä maha tai suoraan salitreenin jälkeen. Ja power cardio on laitettu suoraan siihen salitreenin päälle, jotta ihmiset selviää sillä yhdellä reenikerralla päivässä, ettei tarvitse reenata 2 reeniä päivässä. Ja power cardio toimii siten, että se on rakennettu ihan perusliikkeistä myös. Sillä käytetään etunoja, punneruksia, ylöstyöntöjä, maastavetoa, kohautuksia, ihan tavallisia saliliikkeitä. Mutta ne tehdään siten, että niitä liikkeitä yhdistetään, sitä rajataan ajalla, sitä tekemistä, haetaan tiettyjä toistomääriä, jotta se syke nousee korkeaksi. Eli tulee lyhyt, intervallimainen heat-treeni tavallaan siitä. Ja nyt kun se tehdään niillä perusliikkeillä, niin se on samalla reeni sille lihakselle. Eli jos me tehdään niin kuin punnerus, power cardio, niin siellä tulee tosi paljon ylöstyöntöä, pystysoutua muuta, jolloin se harjoittaa myös sitä olkapäälihasta. Eli sillä on niin kuin useampi hyöty. Plus sitten, kun se syke käy niin korkealle, niin se nostaa sitä suorituskykyä, sitä aerobista kuntoa, hapenkuljetuskykyä, jolla me saadaan tehoa lisää siihen, mikä on se meidän ykkösjuttu, eli se salitreenaaminen. Nämä pohjautuu niin kuin meidän valmentajien omiin treeneihin ja treenihistoriaan. Meillä on sitä molemmilla semmoinen 15 vuoden ajan suurin piirtein, plus sitten siihen, kun on tullut valmennettua ihmisiä paljon. On ollut TV-projekteissa isompia ryhmiä, tavallisia ihmisiä, on ollut kilpailevia ihmisiä, kaikenlaisia. Ja aina on niin kuin huomattu se, että kun ei tavallaan jätetä siitä paketista mitään kulmaa tukematta, eli ettei hakata vain yhtä asiaa, vaan tuetaan myös sitä suorittamista, tuetaan sitä lihaksen kasvatusta useampaa eri osa-aluetta, niin se ihminen on mennyt aina huimasti eteenpäin lyhyessä ajassa. Ja tämä on niinku se juttu, mitä me tuodaan alfaan. Eli me harjoitellaan sitä kroppaa tai harjoitetaan niinku monipuolisemmin ja sillä tavalla, että siellä ei olisi niinku osa-aluetta, mikä on heikko, vaan sillä tavalla, että se ihminen on kokonaisvaltaisesti kovassa kunnossa. Kroppa haetaan Jumalan ruoskamaiseksi, eli kireä, lihaksikas, mutta kuitenkin siten, että se ei ole vaan visuaalinen paketti, vaan siellä oikeasti on sitä lyöntiä siinä kropassa. Tämä on se juttu alfassa. Sillä ei ole väliä, että onko sulla rasvaa paljon kropassa, onko se jo kireä, onko se reenannut pitkään, onko se vasta-alkaja. Olisi mikä hyvänsä se sinun tilanne, niin alfaa voi lähteä matkaan ja varmasti vie sua eteenpäin. Ihan varmasti. Ihmisillä on erilaisia tavoitteita, joku haaveilee kisalavoista, joku haluaa olla vaan rannalla lyönnissä. Kaikilla meillä on erilaisia tavoitteita ja mikä tahansa se onkaan, niin täältä löytyy siihen ihan varmasti niin kuin apua. Meillä on jengiä, jotka on menossa kisoihin, meillä on jengiä, jotka haluaa muuten vaan olla kunnossa, meillä on kaikenlaista porukkaa ja kaikki kehittyy. Eli jos oot mies, jos haluat kuntoon tai haluat parempaan kuntoon, missä jo olet, niin liity. Maanantaina 10.4. alkaa seuraava. Ja mikäli katsot tämän videon sen jälkeen, niin 2 viikkoa siitä päivämäärästä eteenpäin sulla on aikaa vielä liittyä.